Niin ukkasi avaimet. Tasku. Joo, moikka vaan. Täällä Vääksyssä. Kävin Tokmannilla tekemässä pienet ostokset. Tällä samalla reissulla. Täällä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Taas se Pepsodent 50 milliä hammastahnoja sai 2 eurolla 2, eli euron kappale, mä otin 4. Sitten astianpesukoneen noita tuollaisia puhdistustabletteja ja sitten varsinaisia astianpesutabletteja. Noi oli, nää ei ollut tarjouksessa, kaikki muut. Ja sitten kisseille muonaa. Kympil sai 2 tällaista pakettia, mä otin 4. Elikkä tällaiset hyvin pienet ostokset tällä kertaa. Muuta tarvetta ei ole. Mut joo, lähdetään ajelle kotiin. Asemathan on hyvin tuttuja, mä oon moneen kertaa täällä kuvannut. Oliko se sieltä tulee? Mutta en valitettavasti nyt kerennyt eilen video tekemään, niin ajattelin, että tehdäänpä nyt ainakin joutaa tässä kun ajelee, niin kuvaamaan ja kertomaan samalla kuulumisia. Ei kai mut liian usein näitä ajeluvideoja oittaa tulle, niin jos tää nyt käy tällä lailla tällä kertaa näitten kuulumisten kertominen. Viime viikko oli tosi menevä minun mittapuulla. Maanantaina tein sen videon. Tiistaina niin me vietiin sitten piti kuskata isännän auto tonne Orimattilaan sinne ruostesuojahuoltoon. Ja sitten arvottiin siinä, että lähdetäänkö heti aamusta viemään vai iltapäivällä, kun se siipi oli poikimassa. Sitten mä päätin, että no viedään nyt aamusta, ettei se nyt heti ollut sen näkö, että se just alkaa poikimaan, mutta siinä sellainen tunti 45 meni siinä reissussa, me ei poikettu missään. Niin johan siellä oli sitten siipi poikineena ja vasu. Onneksi ihan terhakkaana oli mennyt tosi hyvin poikiminen. Siinä on uusi pienokainen. Voi ei. Siinä on siipi. Se täräytti sen ihan yksinään täällä, kun ei oltu kotona. Piti viedä Skodaa ruostesuojahuoltoon ja sillä aikaa, 2 tuntia oltiin pois kotoa, niin sillä aikaa oli. Täällä jo väännetty vusuu. Hyvin on onneksi mennyt. Vasu on ihan terhakkaana jo tolpilla. Joo. Sä teit meille semmoset temput, niin. Se oli vähän arpomista, että lähteekö nyt aamusta viemään sitä autoa vai vasta iltapäivällä. Ja minä päätin, että viedään nyt aamusta jo. Väärä vaihtoehto. Niin. Onneksi mennyt hyvin. Tämä on nyt viikon etuajassa poikia aika pieni vasu, että onko sieltä vielä toinen tulossa. Lehmä taitaa olla. Joo.
niin. Juu, voi ei. Mä menen ala. Ui. Jalat just leviää, voi ei. Nyt pitäis vähän auttaa Vasua, kerkeeksä? Meidän etujalat levitää ihan kerta kaikkea. Ui. Miele ei oo. Jaksa. Onneksi rauhassa ollut tuo siipi. Ei, et oo onneksi kauheesti riehunut. Et oo onneksi. Se on noin pahasti vaan tuo reunas nyt se Vasu, jos lähtee sitä kiertämään ympäri, niin se ei mahdollista. No niin. Semmonen tapaus. Päästään nimeä miettimään. Perhonen oli Siiven emä ja B-kirjaimella. Tää pohtia. Mutta ei sitä pitkäksi aikaa tarvitse tontilta poistua, kun sitten siellä navetassa alkaa tapahtumaan. Mut joo, auto saatiin vietyä ja lehmä poikki niin ihan ok. Ei mitään, meni hyvin. Keskiviikkona kerkesin sitten treenaamaan. Tosin vähän kehnosti, koska isäntä samaan aikaan nyt vihdoin viimein niitä puolapuita sitten mulle kerkesi asentaa. Niin nyt on puolapuut asennettu. Missä ne koirat siinä akeliitissä pujottelee. No meneekö kissi karkuun? Tuli paha ääni, niin. Minäkin tulee katsomaan.
se sinne. Pidäpäs sieltä nyt vastaan tuota, että se ei. Nyt se on siellä alla sen. Onhan se silleen helppo, kun reijän paikat on kaikki jo valmiina. No niin. Se helppo vaihe on sitten ohi. Mistä sitä puuttuu tää yksi? No niin. Mä olin laskenut, että kaksi olisi ollut ylimääräistä. No, tuo se toinen. Se pitäisi saada seinäkin. Kuusi tollasta siinä nyt olisi sitten. Onko niissä sama kanta kuin noissa oli? Nämä on vähän isommat. Täällä olitkin jo käyty tekemässä temppua. Niin, ja älyttyy ihan itseä. Niin, porattu reijät ja se tulee nyt neljällä tuolta yläreunasta. Herra Jumala se. Mä oon ihan yllättynyt, että sä älysit itse, että laitetaan neljään sinne. Nyt ne pari lautaa tonne seinän viereen. Lamppu menee just. Ja yksinkertaisesti varmaan. Joo, yksi nyt sitten vaan. Anta nyt vähän rakoa lisää. No niin. Nyt tarvitsee se jakkara. No pidä nyt tota sitten. Pidä nyt sitä sitten. No nyt se pysyy siinä sitten jo jonkun väliin.
Ei se muuten selitä. Täällä on sitten viritys tulee. Viritelmä tulee nyt sitten, nyt tarvitsee se kärki taas vaihtaa. Joku näistä. Niin se vissii se sitten se. Nyt se sitten nyt se sitten ei se nyt enää kuiva se se nyt sitten on varmaan kaikki kuivin kohta aika on mennyt. Niin se turpoaa, niin silloin se nousee, eli sen pitää päästä ton nousemaan. Joo. Niin nyt pidät siitä. Tää yksi olisi liian onneton, niin saa sitten kaksi niitä sitten päällekkäin. Niin siinä on nyt sitten kaksi. Hyvä nyt kestää rinkki. Ja nyt se pääsee siellä sitten kyllä liikkumaan jos se. Joo. Vaan tulikos toi nyt vielä? Jos se siinä nyt sitten. Juu. Köykänenhän mä oon.
tiistaina, niin tuli ajatus katkos äsken noiden poliisien takia. Niin torstaina niin oli sitten isäntä sopinut, että se 10 ja 11 välillä hakee Lahdesta sitten meidän UFOn takaisin. Elikkä UFO lähti teuraaksi ja me otettiin siitä palautuslihat. Ei otettu kuin jauhelihaa tällä kertaa. Niin sellainen reissu heitettiin sitten aamusta. Mutta mulla olisi ollut aamulle toinenkin reissu. Nyt kun ton tyhjän kissan kuljetuskopan kanssa tullaan kotiopäiten, niin silloin torstaina, niin sitten mulla ei aamusta käynyt se eläinlääkärillä käynti. Piti iltapäivästä sitten yhden aikaa oli aika. Meidän Arttu sairastui. Aamulla oli kipeinä. Ihan niin kipeinä kuin vaan kolli voi olla. Ei kelvannut sapuskaa eikä ollut mitään intoa lähteä hiirulla jahtiin. Vaan jäi nukkumaan navetalle. Ja mun on ottanut muuta kuin soittaa eläinlääkäri sitten, että nyt kissa on kipeänä, että jos se kattois sitä. Nyt meillä on Arttukolli valitettavasti kipeänä ja soitin eläinlääkärille ja me päästään käymään siellä. Ja joku nyt on, Arttu ei ole ollenkaan oma itsensä, että tuossa se vaan nyt nukkuu ja ei kelpaa mikään. Eihän se tällainen oo, kun sehän on hirveä hinku aina ulos heti aamusta, mut nyt ei niinku. Nyt ei oo kaikki asiat Artun reilas, et mennään tosiaan käymään eläinlääkärin tykönä ja katsotaan, että jos saatais jotain selviä. Tosiaan sitten iltapäivällä yhden aikaa, niin lähdettiin Artun kanssa tänne Väksyyn eläinlääkärin tykönä. Siellä on meidän Arttu. Tullaan täällä kylillä. Käytiin tuolla eläinlääkärin tykönä. Arttu sai nesteytystä. Kipulääkettä pikkasen. Ja mikäköhän se yksi oli. Tällaista ummetus. Mutta ei sillä mitään ummetusta ainakaan isommin oo. Ja eikä sit nyt oikein mitään muutakaan selvyyttä, mutta jokuhan siinä nyt on, kun se ei oikein syönyt. Saatiin tollaista herkkusapuskaakin. Mutta ei sekään kyllä kelvannut. Hyvin vaisuna se on. Ne kotoa, tai noin. Ennen kuin lähdettiin tänne, niin vettä se joi. Kyllä. Mutta nyt, niin. Nyt meidän pitäisi saada se sitten vielä syödä. Huomenna katsotaan, että mikä on tilanne sitten. Että onko yhtään parempi. Sitten on sellaista lääkettä olemassa, mikä niinku ton ruokahalun palauttais. Tai edistäis ruokahalun saamista. Mut sitä nyt ei vielä laitettu. Tää ei sit nyt oikein niin selvyyttä tullu, että mikä meidän Artulla on. Kilttinä poikana se oli kuitenkin hyvin saineste. Se ei oikein tykkää tästä automatkasta. Ainakin kun lähdettiin kotoa, niin oli kyllä sellaiset muurut. Että vasta tuosta loppumatkasta se sitten rauhoittui. Katsotaan, kuinka meidän nyt käy. Nyt ei ainakaan vielä isommin alkanut muurumaan. Jos se huomasi sitten
loppumatkasta, ettei ole mitään hätää, ei tarvitse mauruta. Saisi nyt olla kotimatkankin. Ei oo mitään hätiä. Ei ainakaan vielä oo yhtään alkanut mauruttaa. Joo, keli on jonkin verran talvinen, että ihan talvirengaskeli, että ihan jäässä tää asfaltti. Jossain paikoin nyt on sulaa, mutta suurin osa ihan jäistä. Ollaan siis täällä Vääksyssä, jos joku ei vielä tunnista maisemia. Meiltä on 15 kilometriä tähän, että matkaa jos sen pitempi. Alkaa olemaan taas oma itsensä. Siellä taisi hiiru mennä. Meni piiloon vaan pahusvietä. No niin, nyt taitaa olla matsavaivat voitettu. Niin terhakkaana se jo hiirustaa. Niin. Siellä on hiiru, mutta se on siellä lumen alle jonnekin pääsi piiloon. Miinakin tuli katsomaan. Siellä Arttu hiirustaa. Se on jossain siellä nyt piilossa. Arttu ei sit löydä. Miina tulee vähän auttaa. Tiedä mitä mahanpuruja sillä oikein oli. Se oli silloin oksentannut aamulla ja ei sit nyt sitten tullut sen paremmin selvyyttä, että mitä. Oliko siellä vaan jotain vatsavaivaa sitten, että se ei syönyt ja oli innuutunut. Mutta ainakin toistaiseksi vaikuttaa nyt, että sen jälkeen Arttu on ollut ihan ok kunnossa. Ja sitten perjantaina niin me päästiin hakemaan se Skoda sieltä huollosta ruostesuojauksesta kotiin ja sellaista ajelua on ollut. Lauantaina mä sitten taas vähän kerkesin treenata.
Onko se hyvää? Kelpaako? Mitä? Vaan on korvat silleen, että tätäkö se pitäisi nyt syyä. Se ihan erilaista kuin se tähän astinen sapusko. Moi ei. Mitäs poveri meinaa? Poverille kyllä kelpaa. Joo, hyvä on. On. Elka muorikis. Elkalle kyllä kela. Eiks niin? Joo. Täytyy vaan lähettää nyt sitä sit se analyysi, että saa sitten sille sen ruokintasuunnitelman tälle siilorelle. Sunnuntaina olin sitten niin poikki, että en sitten jaksanut sitä videoa alkaa tekemään. Illalla saunottiin siinä kärrisaunassa. On se kyllä tosi kiva. Tiistaina kun vietiin sitä autoa sinne Orimattilaan, niin kyllähän oli
huono keli, voi hyvänen aika. En itse en tykkää yhtään tollasella huonolla kelillä ajamisesta, kun oli sitä lunta. Lunta oli ja sitten se muuttui loskaksi. Meillähän oli sellainen 7 senttiä taisi vähintään olla sitä lunta pahimmillaan, mutta nyt näitten lämpysten ja vesisateiden myötä niin nyt lumet on sulannut, mutta tosiaan niin piha oli sitten muutaman päivän kuin luistirata. Mutta nyt on onneksi sulannut ja ei se talvi sieltä vielä sitten porhaltanut tullakaan, että olisi muutama homma vielä vaiheessa, niin jos ne saatis nyt tehtyä. Mut joo, ei mul nyt vissii sitten tämän kummempia oo, et tos tuli noin päällimmäiset kuulumiset. Mä köröttelen tästä nyt vielä kotio ja sitten mitä rästihommia tuossa nyt vielä on, mitä pitäisi tehdä ennen kuin se oikeasti se talvi tulee, niin aletaan tekemään. Katsotaan, tuleeko niistä sitten video vai kerronko mä vaan, että nyt on tehty tällaista ja tällaista. Mut joo, ei muuta kuin moikka.